missä vaiheessa Laura Ojanen taekwondo-urheilija taekwondoin on sitten parhaimmillaan, jos Saarinen vielä ei ole edes ajokortti iässä, niin montako vuotta menee, että hän on uransa parhaimmissa vuosissa? Täytyy sanoa, että maailmalla on kyllä urheilijoiden ikä huomattavasti laskenut, eli siellä jo hyvin nuoret ovat jo kovatasoisia otteluita ottamassa ja sellaista niin kuin parasta ikää, niin kuin Teemu nyt viime MM:issä todisti, niin ei sinänsä ole määritelty, mutta toki niin kuin nuorempaan suuntaan on menossa. Että nuorikin voi olla jo nopean tahtiin ihan maailman huipulla. Kyllä. Suvi Mikkonen tosiaan ei ole mukana näissä SM-kisoissa, mutta MM-kisoissa hän kamppaili, hävisi Korean mujussa MM-turnauksessa avauskierroksella Australian Carmen Martonille ottelunsa 4-16, mutta olympiakisoihin kai Mikkosellakin katseet jo kääntyvät, Tokiota kohden lienee tavoiteasetuksessa. Kyllä vaan, eli ranking-pisteiden keruu alkaa, kun lomat on ohi ja kansainvälisissä avoimissa turnauksissa varmasti hänet nähdään. Se on aikamoinen seula läpäistäväksi, jos meinaa sitten kolmatta kertaa peräkkäin taekwondossa päästä Suomea edustamaan. Kyllä. Tämä ranking-systeemi on tehty todella tiukaksi. Ja kisoja on kierrättävä ja niissä on menestyttävä. Noora Rannikko sinisessä kypärässä ja panssarissa ja Maria Ahmeet punaisessa. Naisten 57 kiloisten loppuottelu, jonka taekwondo-seuran Noora Rannikko on myös asettanut tavoitteekseen nuo Larnakan junioreiden Euroopan mestaruuskilpailut. Hän ei ole koskaan hävinnyt SM-kisoissa otteluakaan, johtaa jo 5-0 tai 5-2, kun Ahmes pystyy vastaamaan. Erik Pohjonen valmentaa Noora Rannikkoa, joka 16-vuotiaana naisena on ilmeisesti nyt sitten jälleen kerran voiton syrjässä kiinni. Maria Ahmeden nostaa Tampereen kuntan taekwondoa ja pyrkii 23-vuotiaana naisena aiheuttamaan sitten Rannikolle ensimmäisen SM-kisatappion. Norjalta myöskin löytyy entuudestaan arvokisamitali, eli hän on vuoden 2015 kadettien EM-kisojen kolmas. Potku päähän 3 pistettä lisää ja osuma panssariin 2 siihen vielä päälle. Lukemat ovat 10-2. Rannikko, 16-vuotias nuori nainen, antaa aikamoista kyytiä kyllä Maria Ahmedille, joka pystyy kuitenkin potkaistessaan panssariin kaventamaan 4-10. Ja pientä teknistä ongelmaa jälleen. Panssarissa siis on Bluetooth-lähetin, joka lähettää pisteosumaa tuonne ottelupöydän tietokoneelle. Ja siinä varoitus potkusta panssarilinjan alapuolelle, eli jalkoihin taekwondossa ei saa potkia. Kavennut piste Ahmedille ja nyt seuraava varoitus sitten Ahmedille ja jälleen tilanne, seuraava varoitus Rannikolle ja Ahmed saa siitä kavennuspiste ja tilanne kiristyy. Ahmed pääsee aika hyvin tuohon pisteetäisyydelle, mutta Rannikko on hyvin uluttuva ottelija ja pitkä ottelija. 70 jo lukemat. Ja Rannikolla niitä varoituksia jo 3 kappaletta. Kuinka monta niitä voi ottaa? Maksimivaroitusmäärä on 10 kappaletta. Ja jos 10 kappaletta tulee täyteen, niin peli päättyy. Maria Ahmedin taustalla siellä Mikaela Nurisalo valmentajana ja Erik Pohjonen puolestaan Noora Rannikon tukena. Se nopeasti kääntyy tuo 10-2 johto jo tiukemmaksi tilanteeksi 10-7 ensimmäisen erän päätöshetkellä. Kyllä vaan, Mare pääsi vähän pelin mukaan, kun tuli tahattomia virheitä Nooralle. Ja
7 minuutin tauko on takana ja toinen erään valmiina alkamaan 3-2 minuutista sekä miehistä että naisista. Ja Noora Rannikon johto on kaventunut 10-7. Hänellä 3 varoitusta ja 3 keltaista laikkaa tuossa nimen yläpuolella ja pistemäärän yläpuolella sen merkiksi, että vastustaja on pisteistään saanut saman verran Rannikon saamien varoitusten vuoksi. Lähettimen kanssa yhä ongelmia naisten 57 kiloisten loppuottamuksessa. Kyllä vaan, tuolla urheilijalla on jalassaan sensorisukka, joka sisältää magneetin, ja osuessaan panssariin niin painetunnistimet tunnistaa osuman voimakkuuden, ja jokaiselle painoluokalle on asetettu raja-arvot, ja mikäli raja-arvo ylittyy, niin piste rekisteröityy. Sitten Rannikko onnistuu jälleen ja ottaa sen päähän, saa 3 pistettä siitä lisää, johtaa 13-7.